Pentti siellä kuksassa vettä. No Tokolan velikset tykkää aina kaatua, kun jotain tapahtuu. Nyt on hyvä kala kiinni. Sen mä sanoin, että noi jätkät, niin mehän jaksetaan kalastaa aamulla. Me sovittiin äsken käytännössä silleen, että senioriporukka tekee huomisen ylläpidon. No haista sinä kukka. Otetaan perho veteen ja laahataan perässä. Rupeeko